Odota. Hei, seis! Odota! Odota! Täällä hieno pieni! Tänne näin! Hei! Romi! Täällä! Romi, täällä! Hyvä, taitava! Hienosti! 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 Hyvin! Up. Joo. Täältä löytyi täältä kakkosalueelta niin suurin piirtein keskeltä jälki, joka lähtee tonne takaisinpäin. Ja me lähdetään nyt seuraamaan sitä. Mä sain huudettua kerrankin koiran pois jäljeltä. Merkkaanko tän karttaa vai otanko muistituntumalla? Muistituntumakin riittää. Asia kunnossa. Odota, mä selvitän tän meidän liihan ensin. Odota. Tää on kyllä omaa töpeksin tää taas. Ja sitä paitsi se voit vähän rauhoittua sen osalta sitten. Jes. Noniin. Hei, odota. Odota. Noniin. Mene jäljellä. Jäljellä. Mikä siinä on? Sattuu näköjään jo aikaisemmin. Joo, löytyy. Karoliina Ruut. Jäljeltä löytyy tämmönen teepaita, joka on sovitettu tommosen kuusen päälle. Ja mulla on vahva tuntuma, että koira on jo tuossa aikaisempaa käynyt silloin, kun se otti sen irtioton, se on käynyt ton teepaitan luona. Okei, ilmatko koira kuinka sitten? No aika vaisusti se tässä vaiheessa enää ilmassa ja sen takia mä luulen, että se on käynyt täällä silloin jo aikaisempaa, kun se pyöri tässä samassa kohtaa, kun tuolta kauempaa katteli ja täällä on tassunjälki. Alright, no se oli se teidän maalimies, että olette löytänyt sen, niin voitte tulla takaisin. Asia selvä, kiitos. Hyvä, katso, tää löytyi, vau, ne!